Rohkea siili Hugo. Kerran aikanaan eli metsässä pieni siili nimeltään Hugo. Hugo oli utelias ja seikkailunhaluinen pieni siili, mutta hänellä oli yksi pieni ongelma. Hän pelkäsi hirveästi pimeää. Joka ilta, kun aurinko laskeutui horisontin taakse ja metsä kävi hämäräksi, Hugon piikit nousivat pystyyn. Hän kääriytyi tiukkaan palloksi ja värisi pelosta. Hänen äitinsä, rouva Piikkelmä, lohdutti häntä aina sanoen, ei haittaa, rakas Hugo. Pimeässä ei ole mitään pelättävää. Eräänä iltana Hugo ei voinut pidättää pelkoaan enää. Hän ryömi äitinsä lämpimään syleilyyn ja kysyi, miksi, äiti, pelkään niin kovasti pimeää. Rouva Piikkelmä hymyili ja vastasi, no, Hugo, on täysin luonnollista tuntea pieni pelko pimeästä. Näetkö kauan sitten, kun siilit kutemme elivät villissä luonnossa, pimeys auttoi meitä pysymään turvassa. Hugon uteliaat silmät suurenivat. Oikeasti, äiti. Miten pimeys auttoi meitä pysymään turvassa? Rouva Piikkelmä selitti, pimeässä emme voineet nähdä petoja kovin hyvin, joten vaistomme heräsivät. Kääryydyimme tiukaksi palloksi ja pysyimme hyvin paikoillamme. Piikkimme muuttuivat suojaavaksi harniskaksemme, joka suojeli meitä vaaroilta. Joten pimeän pelkääminen on kuin erityinen siilin supervoima, joka auttoi esi-isiämme selviytymään. Hugo tunsi olonsa vähän paremmaksi tietäessään, että hänen pelkonsa liittyi siiliperintöön. Mutta äiti, hän kysyi, miksi joskus pelkään asioita, joita en voi nähdä, vaikka ympärilläni ei ole vaaraa. Rouva Piikkelmä nyökkäsi tietäväisesti. Se johtuu siitä, että joskus, rakas Hugo, me siilit saatamme pelätä asioita, joita emme voi nähdä, koska emme voi ennustaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Pelko syntyy siitä, että tunnemme menettävämme mahdollisuutemme vaikuttaa asioihin. Hugo pohti hetken. Joten, äiti, mitä minun pitäisi tehdä, kun pelkään pimeää tai asioita, joita en voi nähdä? Rouva Piikkelmä halasi pientä siiliään tiukasti. Hugo, avain on luottamus. Luota siihen, että asiat kääntyvät hyvin, niin kuin ne yleensä tekevät. Pimeys saattaa vaikuttaa pelottavalta, mutta se voi myös olla kaunista. Yötaivas on täynnä tähtiä ja salaisuuksia, jotka odottavat löytämistään. Joten ole rohkea, pieni ystäväni, ja muista, että sinulla on siilin sydän, vahva ja rohkea. Siitä päivästä lähtien Hugo rohkea siili yritti parhaansa ollakseen rohkea. Hän saattoi edelleen tuntea hieman pelkoa pimeästä joskus, mutta hän tiesi sen olevan osa häntä, osa siiliperintöään. Ja aina kun pelko hiipi sisään, hän muisti äitinsä lohduttavat sanat ja löysi rohkeuden kohdata pimeys, tietäen, ettei hän ollut koskaan todella yksin. Ja niin Hugo rohkea siili oppi, että pelko voi olla luonnollista, mutta rohkeus on vielä voimakkaampaa. Luottamuksen sydämessään hän tutki ympäröivää maailmaa niin päivänvalossa kuin yön taajassa, tietäen olevansa osa jotain suurempaa, jotain kaunista ja jotain juhlimisen arvoista.